2025 kausi rupeaa olemaan pikkuhiljaa lopuillaan. Meillä on itse asiassa 1 kilpailu enää jäljellä. Nyt ollaan saatu meidän linja-auto Euroopasta Suomeen. Eli tällä hetkellä tämä bussi oli meillä 2,5 viikkoa kaiken kaikkiaan kauan aikana Suomessa. Nyt on saatu se tänne kotiin. Pikkusen sitä pesastiin ulkopuolelta ja katsottiin, että miten se on kauan ajan selvinnyt. Tästä bussista täytyy sanoa sen verran, että tämähän on rakennettu meille 2020, eli korona-aikaa rakennettiin silloin talven aikana se ja aika nopeastikin rakennettiin se, mutta sitä on koko ajan aikojen saatossa muutettu ja parannettu. Ja ollaan saatu siitä oikeasti tosi toimiva kuljetuskalusto meille, eli se on ollut meille tosi hyvin palveli itse asiassa tulevaisuudessakin. Mutta nyt ollaan itse asiassa siinä pisteessä, että jostain on pakko luopua. Ja se, miksi me jostain luovutaan, on se, että mähän hommasin sen puoliperävaunun. Suomessa ei ole oikein hirveästi kukaan rakennellut puoliperävaunuja ja mua rupesi kiinnostaa se, että jos me tehtäisiin puoliperävaunu sitten meille itselle. Tuosta kuitenkin sitten jonkun verran, kun ruvettiin katsoa tuota meidän nykyistä, mikä ostettiin, niin päätettiin, että ei me ruvetakaan tekemään siitä puoliperävaunua meille itselle. Siitä otetaan nostin meille, otetaan teltta meille ja loppupuoli siitä niin rakennetaan valmiiksi jollekin, eli meinataan tosiaan myyä se sitten niin semmosena, että se on valmis motorhome käyttöön. Voi myös ostaa tässäkin vaiheessa, kun ei ole vielä täysin valmis. Mutta me halutaan pikkusen erilainen, mitä ruvetaan tekemään. Kerrotaan siitä lisää, onko se pussi vai onko se mikä meille tulee sitten myöhemmin. Paljon riippuu myös siitä, että saadaanko me tää bussi myytyä. Eli bussi on myynnissä. Kerrotaan ja esitellään tätä bussia, koska tätähän ei ole esitelty kokonaan sitten kun tää on saatu täysin valmiiksi. Eli koko ajan tätä on paranneltu ja sitten kun sitä on paranneltu sen mukaan mitä kannattaa tehdä, niin sitten ollaan saatu tosi toimiva. Ja tää on ollut mukava meille sillä, että se on monta semmoista asiaa tehty bussissa, mitä esimerkiksi vaikka muilla tiimeillä ei ole edes käytössä. Aletaan esittelemään, että minkälainen tää bussi on. Ja sitten jos sieltä vaikka joku löytyisi sieltä ruudun toiselta puolelta, joka olisi innostunut ehkä ostamaan. Elikkä me ollaan päätetty pikkusen erilaiseen ratkaisuun tässä auton kuljetusjutussa. Elikkä meillä on lavetti. Tää lavettijuttu on siitä mun mielestä tosi hyvä, että jos esimerkiksi tapahtuu joku pahempi kolari tai jotain muuta, niin me pystytään nostamaan auto suoraan tähän päälle ja vetään se lavetilla tuonne sisälle. Eli jos siellä olisi pelkät rampit, niin silloinhan me jouduttaisiin sitten laittaa sinne jotakin rullia alle ja värkätä. Mutta mun mielestä tämä lavetti toimii tosi hyvin, eli tää on ollut vaan mitään muuta kuin nykäisee sisälle, niin saa laittaa tässä ulkona auton päälle, liinat situa pihalla, eli ei tarvi ulkopuolella tai tuonne kömpiä sitohon liinoja. Tää on ollut meille tosi hyvä. Ja nyt esimerkiksi semmonen parannus, mikä meillä on ollut, niin telttaputket laitettiin tänne, eli meillä on hyvä säilytystila täällä keskellä telttaputkille. Loput telttaputket on sitten seinillä, eli niillä on tehty paikat sinne ja ne saa tosi hyvin mahtua. Eli vaikka meillä on Suomen suurin teltta ja itse asiassa Master Sinkin suurin teltta taitaa aika lailla olla. No en muista, että en uskalla sanoa, no suurimpia, sanotaan näin. Sen verran sitten tästä ulkopuolesta kerrotaan, niin meillähän on tosiaan se teltta tähän ja teltta on 13,5 metriä pitkä ja 9 metriä sitten tuohon suuntaan. Täältä löytyy myös alhaalta sitten tämmöiset kiskot, niin tähän saa suoraan laitettua semmoisen kankaan päälle. Ja renkaiden päällä on nepparit, niin mulla on tähänkin kankaat. Eli sitten kun tää on siinä varikolla paikallaan, niin täältä ei pääse tuuli tulee ollenkaan läpi ja se saa niin tiiviiksi, että jollakin puhaltimella sen saa vaikka talvisaikaa oikeasti lämpimäksi. Eli se on tosi hyvä. Ja sitten totta kai, ettei tarvi varikkovaloja värkätä, niin täältähän löytyy 100 wattia ledinauhaa, joka valaisee sen teltan kyllä tosi hyvin. Että kun on valkoinen teltta, niin se valaisee sen kyllä tosi hyvin. Ja kätevä käyttää. Ei tarvitse värkätä, että silloin kun ruvetaan kasaan, niin saadaan heti valaistus siihen, niin se on kyllä hyvä. Ja telttahan on tosiaan ruotsalaisvalmisteinen Kung Säter, eli sehän on telttojen Rolexi. Mä oon vähentänyt tuon Mersu-sanomiseen, että se ei ole kun me ollaan näitä Mersuja, niin se tuntuu välistä olevan vikoja, niin mä sanon nykyään, että se on telttojen Rolexi. Eli on tosiaan tosi hyvä ja se on tullut meille viime vuonna silloin kun lähdettiin Espanjaan, eli se on todella vähän ollut käytössä, noin 10 kertaa kasattu vaan. Ja siitä se on hyvä se teltta, että se on kevyt se kattokangas, eli se on semmonen parempi kangastyyppi, mikä on se perus edullisi, eli se on niinkö parasta mitä voi saada. Ja se on kyllä mukava kasata ja toimii tosi hyvin ja pysyy tuulella. Eli takana on tosiaan tämä lavettisysteemi, se on helppo laskea, nostaa. Siellä toimii vinssi, joka sitten nykäisee tää sisälle ja painovoimalla se tulee alas. Parannuksia ollaan tehty sen verran nyt tälle vuodelle esimerkiksi, että meillä on tosi paljon tavarasäilytystilaa tuolla. Eli meillä menee kaikki työkalupakit ynnä muut tuonne sisälle. No mä vähän kömmin tänne ja näytän, että mitä täällä on. Eli meillä on pöytäryhmät on täällä, jotka sitten saadaan laittaa, kun mennään varikolle, niin niillä on hyvä säilytystila täällä. Ja tänne mahtuu toinenkin pöytäryhmä, joka tällä hetkellä ei ole sillä, mutta on. Kaikki meidän varaosalaatikostot, kaikki meidän pulttilajitelmat ynnä muut, niin löytyy täältä.
Sitten kun me ollaan haluttu tätä varikolle, jos on semmoinen tilanne, että ei saa ulkopuolisia tulla, niin meillä on täällä ollut sitten näitä tötsiä, millä saadaan vähän varikkua sitten suojattua. Täältä meitä löytyy 70 litran polttoainetankki, eli me pystytään sitten, kun tarvitaan kisapaikalle paljon polttoainetta, niin meillä on tuolla tankki ja sieltä kun otetaan sitä polttoainetta, niin saadaan hyvin kuskattua, eli se on tuolla turvallisesti ja se on oikea polttoainesäiliö. Vinssinä toimii iso vinssi siellä. Se on rakennettu tää runkosysteemi sillä, että se kestää oikeasti nykästä sitä hyvin. Ja tuo laveetti sitten, että miten se on lukittu, niin meillä on tuolla tommoset hahlot, mihin menee toi koko laveettisysteemi tuolla eessä kiinni, ja ne on tosi jykevät, eli se sitoo sen laveetin kiinni sitten hyvin. Sähköpuolihan tänne on tehty tosi hyvin, eli meillä on sähköpuoli, VSP itse asiassa teki silloin, niin tuolla on sähköpääkeskus meillä, eli meillä on vikavirrat täällä ja kaikki on laitettu sillä, että täällä uskaltaa tosi hyvin käyttää. Ja sähköistystähän meillä tekee inverteri, jossa on myös aurinkopaneelimahdollisuus. Eli meillä on katolla tällä hetkellä, olisiko 5 kappaletta aurinkopaneeleja, ja sitten meillä on tosi iso akusta tässä, niin tää on oikeastaan omavarainen. Ja inverteri on 5000 wattia jatkuvaa ja 10 000 wattia on sitten niinkö piikkiteho, mitä se pystyy olemaan. Varaosia löytyy täältä, renkaita saadaan tänne ja takapuolella on tietenkin renkaita ja siellä on vähän lisää myyntipöytiä. Eli tää on todella kompaktiksi saatu ja ollaan saatu sen vuoksi niin paljon sitten tavaraa tänne mahtuu. Täällä on sitten vähän varaosia, mitä meillä on seinillä. Tällä hetkellä siitä uupuukin jonkun verran varaosia, mutta tää on tämmönen seinä ja täällä on meillä takavakaajaa ja on letkua ja putkia, eli kaikki on näet semmosia. Lämmitys ja jäähytys meillä toimii ilmalämpöpumpun kautta silloin kun ollaan parkissa. Siinä on ilmalämpöpumpun ulkoyksikkö, ja eli silloin jos me ruvetaan lämmittää jäähyttää tuota sisäosaa tuolla, niin tännehän tulee hirvittävän lämmin. Niin täällä on kattoluukku, joka me voidaan parkissa avata, eli se lykätään vaan auki molemmin puolin, niin täältä vaihtuu ilma. Mutta jos ei se riitä, niin tänne on laitettu sitten ihan oikea tämmönen niinkö poistoilmapuhallin. Ja se imee täältä takaosasta ja puhaltaa katolle sitä ilmaa, niin tämä saadaan viiliäksi ja sinne jälkeen saadaan paljon enemmän sitten jäähytystehua tälle pumpulle. Eli se on piisannut meillä hyvin. Seuraavana siirrytään sitten sivulle, säilytystilaan. Jees, eli oli alkuperäisenä hopia ja tää on 2020 maalattu yliasti tää bussi. Eli se maalattiin mustaksi, niin tämähän saatiin tosiasialliseksi ja kaikki, että tää ei mikään luukut ei oo irti ja ei oo mitään naarmuja tai lommoja oikeastaan missään, että hyvin on säilynyt. No, täällä itse heti näkyy kyllä vähän sen, mutta pieniä patinaa pitää olla. Täällä säilytysluukussa meillä on ulkokaiutin, eli ollaan varikolla, niin ei tarvi nostaa mitään Bluetooth-kaiutinta tai mitään muuta ulos, vaan se soittaa suoraan tässä bussijärjestelmästä, niin mä pystyn sisältä valittamaan, että soittaako se pelkästään ulos, pelkästään sisälle vai joka paikassa, silloin kun halutaan pitää kunnon rock'n'roll-bileet. Takaovi meillä ei ole käytössä, mutta sen saa tarvittaessa auki, eli täällä sisäpuolella meillä on sänky ja sen alapuolella on meillä vessan vesisäiliö. Ja se vessan vesisäiliö näkyy täältä. Itse asiassa se vessan vesisäiliö ei näykään kunnolla, eli täältä näkee tämän, mikä on säiliö, mihin se menee. Ja vessan säiliön täyttö on sitten näistä, eli me ollaan siirretty tuolta takaa se vessan järjestelmä tänne. Ja tässä on meillä sitten vessan likasäiliö ja siinä on avaus on vaan täältä, eli huoltoasemilla on niitä, mihin voi laskea sitten tuo septi, niin se on ollut meillä helppo, että nykäisee vaan auki ja luukku kiinni ja se on that's it sillä selvä. Eli tää on ollut niinku semmonen, mikä on ihan ehdoton mun mielestä, että löytyy sitten vessa. Täällä pääsee näkemään konehuonetta. Siellä näkyy suodattimet ja mitä kaikkia siellä on ja sieltä saa valita esimerkiksi talvikäyttöön, jos halutaan, että on meillä nuo vesipatterit auki ja jos ne halutaan kiinni, eli että siellä ei kierrä lämmintä vettä ollenkaan, niin sitten se ei ainakaan ollenkaan sitten ruvia tätä pussia lämmittämään. Seuraavana keskitila, eli tämä on semmonen luukku, mikä nousee niin paineilmalla. No nyt tällä hetkellä meillä ei ole paineita tässä, niin se ei nouse, mutta normaalisti se nousee paineilmalla ylös. Ja täällähän meillä on niinku semmonen, mikä on erittäin hyvin toteutettu. Eli me halutaan, että me pystytään käydä täällä suihkussa ja sitten, että meillä on täällä paineilmakelaat, johtokelaat ynnä muut, niin täältä löytyy niiden järjestelmät. Eli tuossa yläpuolella meillä on yksi puhasvesisäiliö, tuolla on yksi lisäsäiliö ja tuo alempi on sitten harmaa vesisäiliö. Eli pystytään käydä suihkussa, tiskaan, tekee kaikki jutut täällä bussissa ja sitten mennään taas sitten semmoisen septipaikan tykön, niin me pystytään tyhjentämään tuo harmaa vesisäiliö. Vesipumppu löytyy, eli meillä on normaalisti toimiva vesijärjestelmä tässä.
Ja sitten, että me saadaan sitä lämmintä vettä, niin siinä päästään siihen hienouteen, niin meillä on kaasulämmitin tuolla nurkassa, ja tuo kaasulämmitin lämmittää veen, että saa käydä sitten ihan oikeasti niin lämpimässä suihkussa. Sitten vesisäiliöiden täyttö on tehty sillä, että tässä on letkupaikka, niin tuosta saadaan sitten täyttää vesisäiliö, ja siellä on niin sitten ylivuotoletku, eli jos sattuu käymään sillä, että vähän unohtaa hanan päälle, niin ei pääse käymään mitään katastrofia sitten. No sitten, ettei pääse tärkeimmät unohtuun, niin pimeää on, mutta laaseri valaisee tie. Eli meillä on RST-stiilin putki tuossa keulassa ja sitten meillä on laaserin lisävalot ja ne on todella tehokkaat. Eli on mukava päästellä pimielläkin sitten menee. Muutenhan nämä alkuperäiset, vaikka tässä alkuperäiset Xenonit onkin, niin ei ne ole niin hyvä, että niillä pärjää. Mutta jonkun verran ollaan ulkomailla sitten ajettu sillä, että ne alkuperäiset valot on sen verran heikot, niin me pystytään ajamaan normaalisti pitkät päällä ja sitten vaan käytetään lisävaloja erillisellä napilla, eli ne on nappien hojauksella vielä lisäksi, eli saa myös käytettyä pelkkiä auton pitkiä tai sitten pystyy käyttämään, että lähtee kaikki päälle. Mutta ne on kyllä hyvät. Sitten mennään tänne meidän hotelliin sisälle. Tervetuloa Matalaan majaamme. Täällä on vähän vespulloja on täällä, koska ollaan reissuta tultu ja vielä pitää käydä, niin laitetaan meidän vesipullot tänne säilöön sitten, niin on vielä viimeisessäkin kisassa. Ecotruckshan on tosiaan se paikka, missä käytiin tutustua silloin yhdessä vaiheessa aikaisemmin. Ja mä oon kaikessa hiljaisuudessa laittanut niille semmosen pienen pyynnön, että mulla on haku päällä yhdestä koneesta. Vai miten se pitää sanoa, onko se kone, ajoneuvo, mikä se on. Se selviää myöhemmin, mutta se on itse asiassa tällä hetkellä löytynyt. Ja mä näytän nyt tässä vähän, että mitä täällä on myynnissä, koska täällä on yksi aika mielenkiintoinen kohde tällä hetkellä myynnissä Ecotrucksilla. Niitähän löytyy täältä kuorma-autoa, on Avanttia, on kaikenlaista traktoria, kaivinkoneetta, kärryä, veturia, kaikenlaista. Mutta se, mihin täällä mielenkiinto herää tällä hetkellä, on Volvo 9700S. Käykää kattoon tuota, me laitetaan tuo videon lisätietoihin linkki, mistä pääsee katsoa Ecotrucksin valikoima ja sitä kautta pääsette sitten katsoa myös meidän bussi ja näette, että minkä verran se maksaa tuo meidän bussi, tai siis tämä. Keihästäjän paikka, eli ohjaajan paikka, löytyy täältä. Ja mikä tämä meidän bussi on, niin tämähän on Volvo 9700S. Tää on 13,5 metriä pitkä, 2,55 metriä leviä. Hevosvoimia on joku, en muista paljon, mutta 12 litran dieselimoottori. Vaihekeppi on samanlainen kuin Volvossa yleisesti on, eli jos joku on 740 ajanut, niin nappivitska löytyy tästä, mutta tässä tilanteessa se ei ole nappivitoinen, eli onkohan se tuonne kolmosvaihteelle semmonen puolittajavaihe. Sitä ei ole ikinä tarvittu tässä, mutta eihän tässä mitään ihmeellistä ole. Paneelimella säätyy ratit ja vakkari löytyy, hiastin löytyy, tässä on oikea kunnon hiastin, niin on pystynyt ajaa sitten nämä Italia ja nämä reissut. Ja se saatiin kuntoon. Meillä oli 1 vuosi, että se ei toiminut tässä ollenkaan, mutta piti yksi käännöpurkki sitten niin ohjelmoida ja sillä me saatiin se kuntoon. Mankkaahan tässä ei ole, eli tästä on otettu mankka pois kokonaan, mutta täällä on Bluetooth-järjestelmä, eli tuolla on niin meillä semmoinen despi. Vahvistimihan täältä löytyy vaikka hyry mykke, niin tuosta kun laitetaan vaan laitteet päälle ja tämä on meillä sitten volumeinsäätörulla tässä. Ja tästä säätää volumea ja täältä voi myös sitten säätää, eli pystyy säätämään supparileveliä ja sitten pystyy säätämään, että halutaanko me se soimaan sisällä, ulkona vai kaikki. Ja näähän on niinku semmosia justiin, mikä on mun mielestä tosi hienoja, eli ei tarvi olla mikään vaikea soiti eikä mitään muuta. Saa valita, kenen puhelimeen laittaa Bluetoothin kiinni ja pystyy soittamaan joka puolelta sitten musiikkia. Ja niin kuin näkyy, niin vahvistimista tämä ei jää kiinni, eli audio-importin kanssa tehdään yhteistyötä, niin laitteistohan pitää tietenkin olla kunnossa ja meikäläinenkin vanhaana kautta nykyisenä poppipenana, niin haluan, että musiikki kuuluu erittäin laadukkaasti ja täällähän se kuuluu. Sitten kun päästiin tähän musiikkilaitteistoon, niin levitetään vielä, eli meiltähän löytyy DD-audion, täällä on tuommoiset midit ja sitten löytyy torvidiskantit ja niitä on molemmilla puolilla 3, eli 6 yhteensä ja niistä kuuluu musiikki sitten sillä, että varmasti riittää. Subipuolella meillä on sitten täällä tällä hetkellä DD-audio subeja, eli semmoset löytyy ja on sitten semmoset sarjalaiset, että kyllä kuuluu. Tepikin tykkää, kun soi vähän subbari. Ei olla soitettu sitä kaukosta ja pöytälaaksoa vasten, mutta varmasti soi isommin meillä täällä. Radiopuhelimet on meillä tässä rivistössä, eli kisoissa kun on, niin meillä on kaikille laturissa tuossa ja sitten siinä on
nimet ja kaikki, niin siitä saa ottaa sitten oma puhelimen ja kaikki hoitaa sen tuohon takaisin laturiin. Niin on sitten niin puhelimet valmiina, kun kisatilanne on, niin ei tarvitse tehtiä, että no missä se laturi ja mikä on, niin niille oma paikka. Täältä löytyy pari kappaletta hupiakkuja, eli sanoin aikaisemmin, että meillä on akustua löytyy tosi paljon tästä, niin tässä autossa on yhteensä 4 kappaletta hupiakustoja, kaikki taitaa olla 225 ampeerisia, plus siihen järjestelmään on sitten käynnistysakut, jotka taisi olla 250 ampeerisia. Eli meillä on 6 kappaletta isoja akkuja. Ja tuo meidän aurinkopaneelijärjestelmä pitää huolen siitä, että täällä oikeasti riittää virtaa. Eli mekin ollaan voitu jättää tää sähköisenä niin noille kisapaikoille, kaikkiin noihin kisojen väliseen. Joka kerta se on lähtenyt aina käyntiin. Eli se toimii kyllä tosi hyvin. Sitten jos sä haluat, että sä puhallat oikeasti ilmalämpöpumppu koko ajan täysille ja sä keität kahvia ja kaikkea muuta, niin kyllä sitten on hyvä saada maasähköä. Mutta tässä on tuo inverteri on semmonen, että kun sä tökkäät sen maasähköön, niin se vaihtaa sen automaattisesti ja niin nopeaa, että esimerkiksi televisio ei sammu täällä, mikään ei ota siitä niinku hittiä. Ja jos meillä katoaa maasähkö alta, kun kisapaikalla on monesti tosi heikko toi virtasysteemi, niin se vaihtaa takaisin meille inverteripuolelle ja silloinkaan meillä ei mikään sammu. Pöytäryhmiä löytyy meiltä 2, eli 8 on paikat tässä, että pääsee syömään ja näin se on mukava ollut matkustaa. Kaikki penkit on verhoiltu, eli saatu niistä oikeasti ihan asiallisen näköiset. Ja tässä ei ole meillä jalkaa ollenkaan. Tässä, eli se on tuolta laitettu vaan. Ja välistä kun ajetaan tuolla jotakin möykkyistä tietä, niin tämähän heiluu. Niin meillä on tälle puolelle, jos tehdään esimerkiksi ediittihommaa tai semmoista, niin tänne on tehty yksi tämmönen jalka, joka pystytään laittaa, eli se tukee sen sitten sillä että se ei varmasti heilu. Pimennysverhot löytyy alkuperäiset täältä, sitten löytyy tähän eteen verho ja sitten saadaan kaikki, eli saadaan tää tosi pimiäksi sillä että pystytään olemaan ja meillä on se oma rauha täällä sitten kun ollaan sillä kisapaikalla. Tuonne alle saa hyvin vesipulloja ja kaikkia muuta säilytykseen, eli sitä tavaraa meilläkin on todella paljon, niin sille pitää olla säilytystilaa. Täältä löytyy, jos haluaa esimerkiksi myyntikampetta myyä, niin on tosi iso säilytystila täällä. Eli meillä oli alkuus oli supparikotella tässä, mutta päätettiin, että se on niin paljon säilytystilaa, niin tuo tehtiin sitten säilytystilaa. Ja siinäkin on päällystetyt oikeat nämä päällejutut, että on asiallisen näköistä. Sitten päästään tänne Villen tilapaikkaan, eli keittiöön. Kahvinkeitin löytyy sieltä. Meillä on yläpuolella ollut täällä näissä säiliöissä, niin täällä on aina kaikki. Meillä on sitten, että jos on leivät, nisut, kuivamuona, sitten on kahvitarvikkeet, kaikki näin, niin näissä on hyvin meillä niin kaikki laitettu sillä, että löytää ne esimerkiksi hyvin. Ja täällä on yleiskäyttötavaraa ja vitamiinit pitää muistaa. Aina pitää B-vitamiinit ottaa ja Möllerin tuplat ynnä muut, niin jaksaa sitten katsoa kisapäivä. Meiltä löytyy liesituulet, eli jos bussissa tekee ruokaa, niin se oikeasti pitää olla sitten sillä, että sieltä lähtee ne möyhy pois, niin täällä on ihan sääjettävällä sitä tuo, eli saa valita, että paljonko se imee. Ja se imee sitten ja menee tuonne auton alapuolelle, eli liesituuletin löytyy meiltä. Ja sitten sanoin, että meillä on vesijärjestelmä, niin se löytyy täältä. Ja sitten kun lyö vaan lämmintä, niin meillä lähtee tuo päälle toi kaasulämmitin ja sitten jonkun ajan päästä rupeaa tulee lämmintä vettä. Liesi toimii, uuni toimii, kaikki toimii vaikka ajoaikana, eli meidän ei tarvitse mitään maasähköä, me pystytään täällä kokkaahan, pystytään joka paikassa tekemään ja käyttää sähköä, että se inverteri on mitoitettu niin hyväksi. Finiectorilta on se inverteri. Sitten löytyy suihku kautta WC, eli se mikä on mun mielestä ollut niin sellainen tosi hyvä juttu on se, että sä pystyt käymään ajon jälkeen suihkussa tai kun ajetaan justiin siirretään paikasta A paikkaan B tätä bussia, niin meillä on vessa käytössä ja sitten suihku myös. Eli se vaihtaa päivän, jos sä oot päivää hikoillut tuossa ratissa, niin se on mukava käydä suihkussa. Ja sitten siinä samalla myös, että pystyy peseen kädet tuossa ja vähän peiliä tuolla. Että tää on semmonen todella hyvä, mikä pitää olla. Jääkaappi löytyy siitä. Täällä on sitten astioille on paikat täällä, eli siellä on meillä kaikki mitä tarvitaan astioita. Mikro löytyy tietenkin siitä. Ja täällä on sitten meillä sääji ilmalämpöpumpulle ja täällä on meidän inverterin ohjauspaneeli. Täältähän nyt sitten pääsee näkemään, että ollaanko maasähkössä, paljonko meillä on virtaa ja kaikki muut tämmöiset. Valaistus meillä löytyy, eli saadaan ulkopuolelle laitavalo päälle tai sitten saadaan keskeltä pois ja sivuvalot pelkästään päälle tai keskivalo päälle. Tää on semmonen mukavampi, vähän himmiämpi ja on tuommoinen lämmin sävy, niin täällä on mukava olla sitten. Sänkypuoli. Me ollaan laskettu täältä lattia, niin kuin näkyy, eli tää on otettu tuolta lattia pois. Ja jokaisella on sitten hyvä sänky, eli täällä on esimerkiksi Masan sänky ja sängystä sen verran, että jokaisella on tämmönen oma verho. Eli sä oot täällä, niin sä haluat vähän sitä omaa rauhaa, niin saat vetää verhon tuohon eteen ja samalla sillä pystyy myös säätelemään lämmintä, eli jos on liian kylmä, niin pistää verhoa kiinni ja jos on liian kuuma, niin sitten ottaa vähän verhoa. Tässä näkyy se sivuovi, eli se on tämän takana.
niin ei vihti sitä jättää semmoiseksi, että sen saa auki, vaikka tietenkin Mattihan tykkää, että se pystyisi tästä katselemaan vähän maisemia. Hyvin on tilaa täällä. Sitten jokaisella on täällä pistorasia, eli saa lajata puhelinta, läppäriä, mitä muutakaan, ja valot katkaisia löytyy sitten taas täältä, että jokaisella on sängyssä sitten itsellä valo. Sitten on jokaisella on vielä niin laitettu tämmönen tavarasäilytystila, eli tänne saa kaas vähän tavaraa. Ja sitten löytyy myös semmoset pikkukipoot löytyy jokaisesta näistä, että pääsee näkemään. No varmaan olisiko, vaikka tuosta näyttää, eli siellä on tommonen puulaatikko jokaisella, niin saa puhelimet, lompakot ja mitä ikinä haluaa, vaikka karkkia sitten sinne. Molemmilla puolilla 3 sänkyä, ne on 90 leveitä, ja sitten täällä on meikäläisen master bedroomi, joka on 160 senttinen. Ja täällä on 2 erillistä puhelinta, eli tää on musta, täällä tulee lämmin, niin että me saadaan jäähtyy se. Niin täällä on meillä sitten ilmasäätö, eli tämä on poistoilma. Ja se poistaa ilman tuolta takaa meiltä ja sitten myös sitä takatilasta, eli se toimii molempiin. Mut sitten, että kun lämpöhän nousee ylöspäin, niin mulla on vielä tuolla katkaisija. Ja se ottaa täältä ilman täältä alhaalta ja lykää sen tuonne ylös, eli se tekee semmoisen vaihtovan liikkeen. Eli sillä saatiin niin tämä pussi semmoiseksi, että tuolla ylhäällä oli sama lämpötila kuin täällä alapuolella, eli se kierrättää ilmaa pelkästään vaan niin näin. Niin se on ollut oikein kätevä. Hengareita löytyy jokaiselle tietenkin omat nimelliset, eli nehän pitää olla. Jääkaappi löytyy täältä, pakastin löytyy täältä. Mukitelineet tuohon kahvikuppeille ja näitä. Tää on ollut meille tosi hyvä tää bussi ja me ollaan saatu tämä niinkö erittäin tilaavaksi mun mielestä siihen nähden, että meillä on tosi paljon tavaraa mukana. Eli välistä meillä on sitä tavaraa, meillä on täällä 50 rengasta parhaimmillaan ja auto ollut ja polttoainetta monta 100 litraa ja kaikki, että ollaan saatu kaikki mahtuun tänne, mutta tää on semmonen bussi ja tää on palvellut meitä hyvin. Nyt haluttaisiin tehdä jotain uutta ja sitten, että sitä uutta pystyy tekemään, niin jostain pitää luopua. Ja siitä päästään siihen, että bussista pitää luopua. Ja sitten kaikki miettii sitä, että mikä se hinta on, niin jos haluaa ostaa teltan kanssa, niin hinta on vähän korkeampi ja ilman telttaa sit se on vähän edukkaampi. Mutta hinnat menee 55 000 alvinolla ilman telttaa ja 65 000 alvinolla teltan kanssa. Eli semmoset on niinku hinnat millä bussia saa, eli on erittäin järkihintainen tämä tähän varusteluun ja tähän nähden, että tää on valmis ja hyvä bussi. Jos oot kiinnostunut, niin ei mitään. Laita viestiä ja me laitetaan myynti-ilmoitus tuonne alas vielä, jos tämä ei ole mennyt jo kaupaksi.